No niin. Tervetuloa. Nyt avataan kasinoita täällä taas. Kyllä, eiköhän lähdetä vaan pyörittämään. Tosiaan katsoja inhokkipelit tässä menossa. Joo. Kiitos teille. Tää on kyllä yksi inhokkipeleistä, joo. On joo. Persestä. Tosiaan pelataan omilla rahoilla ja kasinon rahoilla. No, oisko heti? No onhan se. Sehän oli Anna siinä. 4. No kiitos teille ehdottajille. Nyt tästä otetaan teidän rahat. Otetaan isot rahat pois. Kiitos. Ehdottomasti otetaan. Ja giveaway tulossa, jos tästä osuu isosti. Ja heti vaan mökki. Enemmän mökki. Pötkömökki. Mitä Hello. vittua? No, pötkömökki. Mökki. Ei saa. No riikkeliä sitten. Mitäs muu auta? Joo, tän takia mä en nyt ymmärrä miksi tää on inhokkipeli. Tää on ihan No joo. vitun persestä. Vai, no on se sittenkin. Anna pari vikkeli vittu, ei tää muuten voi kokkaa. No, on Siellä siinä. osuu nyt kivasti jotenkin ruttiksi. Osuu 5 €. Hieno voitto, kiitos. Vielä retrickeriin jos pääsis, kun tuolla alkaa olla aika paljon tätä mökkiä. Nyt kuut kolahti. On se. On. Ei oo mitään syy. No oli hyvä. Oli yllättävän hyvä bonus tästä pelistä. Kiitos ehdottaneelle. Kiitos ehdottaneelle, kiitos. Ei ihan Kerran, giveawayhin kerran. asti päästy. Joo, kiitos. Oli, kiitos. nyt tää saa sitten joo. Vähän näyttää. Kato heti, lähetti. Sieltä vaan. Tää on sekaisin tää peli. Melkein. Melkein joo. Yksi lemppari peleistä tästä nyt tuli. Ehdottomasti. Kiitos. Ja heti. Melkein osuu kyllä joo. Joo. Tässä ei oo mikään kiire on meille. Tosiaan siksi pelataan sillä vauvapanoksella. Älkää ihmetellä katsojat. Mitä vittu. Tää on niinku niin perseestä vittu. Onko toi vitu sininen paska blokkaa tuolla? Joo. Tästäkin voi tulla yksi lemppari peleistä, jos tää nyt sit maksais. Se nähdään ihan näillä näppään. Kyllä. Joo, kyllä tää on niin vitu inhottavaa. Tää on inhokeista inhokein melkein. Niin vitun perseestä, vittu saatana. Annetaan hetki aikaa vielä. Katos nytte. Nythän se tunkee sitä vaihdeltiin sinne. Näitä 3. 3, niin ei oo niin inhottavaa. Kiitos. Kiitos. No, sehän. Aivan vitu. No, Explosioni. Otetaan toi, jos nyt vaan pääsit jatkumaan. No, ei se kyllä nyt saatana taaskaan. On kyllä todella inhottavaa. Joo, ei vittu tää on niin inhottava peli, ettei mitään. Onko sittenkään, ei voi tietää vielä. Katsotaan nyt, seurataan peliä ensin. Ihan inhottavasti. Se olisi hyvä, että heittäis tonne. No just tonne noin sinne. No voi vittu. Ei ku... En tiedä tuliks... No nyt tuli vaildi, joo. Jollain... No ei. Vitu jees, kyllä toi Ei ollut. On pahoillani. on. Okei, nyt voi olla hyvät tilanteet käytännössä. Aika paljon tulee. Ja vaildeja tuloa. Joo. Aha. Hyvää latausta vaan. 3 kappaletta kun heittäis olisi mukava. No 2 kelpaa. Ihan no. Explosioniin. No siitä Riittääkö? ei. Ei aivan. Riitä, ei Oi. oo. Vitu inhottava peli. Äläs nyt. Tässä voi vielä tapahtua ihmeitä. Ja, Aivan ihan suurta inhotusta tässä nyt. niin minäkin. Mutta. Voiko inhotus olla sittenkin hyvä asia? Se nähdään nyt. Anna nyt 3. Hyvä poika. Aa. No, räjähdys. Tahallaan joo.
Hyvä, riittää, otetaan nää. Voi vittu se visku se heti. Joo, teepä jotain hyvää. Itse asiassa ihan kiitettävää. Käytännössähän sieltä pitäisi tulla vihreät nyt, no niin. Joo. Tää On ei se. vittu inho. Joo. Ei tää on nyt varmaan tullut kaikille selväksi tää ihan perseestä, niin mä en tiedä, pitäisikö tää vaihtaa. Tätä nyt oli tässä tää Oota. vitu paskin. Joo, yhden katsojan inhokki näin. Kuuli. Tässä on kyllä hyvät musiikit ja muutenkin hyvä peli, mutta tää on joidenkin inhokki vaan. Tää voi olla monen inho. Tietää. Niin. Tietää. Inhottavasti menee nuo munat tosta ohi tolleen. Sieltä tulee Siellä menee takuvoitolle. Sufi-herra. Niin tapuvoitto. Sudetta. Sehän tuli heti vittu ruutuun, jotenkin paukahti. Tähän pitäis tosiaan saada se kanaherra tohon vasempaan laitaan, niin sittenhän se alkaa tapahtuu. Todennäköisesti siis. Hyvä mahdollisuus päästä bonukseen silloin ja... Bonushan tässä pelissä on yksi maan parhaita. Maailman inhottavimpia. Vai niin inhottavaa se on. Tuo on erittäin hieno symboli, tuo vihreä. Vihreä kuin punainen. Tosiaan voitte nähdä kellon tuolla oikealla alhaalla, että aika hirvittävästi. Sit mä kuvataan tätä inhokkivideoa. On ehdottomasti inhottava. Joo, takuvoitolle Ja, taas. Toivottavasti punaisilla asuu. No taas näillä vitun läskeillä. Tää on kyllä niin läskipeli. Tahalla, joo. Tän takia mä ymmärrän varmasti miksi tää on inhokki, kun nuo menee tolleen noin. Joo, just tolleen. Joo. No, jatkos nyt! Okei, otetaan toi. Ihan mukava inhottava voitto. Tää oli kyllä aika inhottava. Ahaa. Noniin, tää on hyvä juttu. Sitten. Nyt toivottavasti, että saataisiin sitten bonus. Joo, kyllä bonusta toivotaan ja kaivataan. Kato kun menee inhottavasti 2 kertaa ohi. Joo, 3 ja vielä kertaa kolmannellekin. inhottavasti. Voi jumalauta. Kyllä nyt mä ymmärrän miksi tää on inhokkipelejä. Mut musiikista tää on kyllä plussaa. Tää on erittäin mukavan tuntusta. No, kyllä. Ja taas Ja heti tullaan. takaisin. Noniin. Jos ei nyt anna, niin mä kyllä ymmärrän hyvin miksi tää on inhokeista inhokee. Kato kun se menee ohi. Tahallaan aina. Taas. Noniin. Onhan tää nyt ihan vitun perseestä. Tää on niin inhottavaa tää peli. Niin. Tää on ehkä top 10 inhottavinta peliä. Joo. Mutta ei oo top 5, koska tässä on hyvä musiikki. Ja sukkaväi tässä suuttuu. Tämähän voi kans olla inhokki ja tää kans voi olla hyvä niinku. On joo. Siitäkin. No ei tuppo. No tulee pora. On hyvä. Jos siis... Mihinkäs se? Voi saatana. Inhottavasti taas on. Jää kyllä tonnekin jo kaukaa. Yllättävän hyvin tunkeena, mutta ei sit kyllä mitään. Ja sieltä vaihdet taas. No aika tosi inhottavasti taas laittaa. Kyllä vettä, hoho. Inhottaa kyllä. Kauhea inhotus tulee tästä pelistä. On kyllä joo, inhotusasteikko on kyllä ihan aika tapissa. Melkein tapissa ei ihan. Siinä on hyvä pora. Onko se pulkearia? No ei aivan, mutta otetaan se bonus pois. Tää on bonus vaan joo. Keskimonaari. Elä nyt no niin, Kulmaa, niin No, keskibonus on jotain keskeästä nyt sitten. Onko niin inhottava, että ei anna voiton niinku takuvoitto pyöräytystä meille?
Saa Ei nähdä. tässä nyt ole niin. Ei Siitä se tulee tietenkään oo, joo. Noin. Tästä toivottaisiin 5 retrickeria. Jaha. Tai ei sit tullut yhtään, kun tää on niin inhottava. Tää on kyllä yhtä inhotusta tää peli. Joo. No, joo, olipa inhottavasti tehty. Kyllä tosi inhottava oli. 7 Vähän vielä, että tää oli vähän tosi euroa. inhottava. Toi tosiaan vähän. No, siinähän olisi tonttia, mutta kun inhottavasti tuntee. Nostavasti laittaa väliin tonne jumiin jotenkin. Joo, Tulee vaan. saa olla inhottavaa. Pitäisikö tää penkistä tätä trolli nyt tästä? Joo, mitään vittua. Ja 4. No on hyvä. Kiitos voitosta. $3 voitto. Niin, Ai Eihän se melkein bonus. bonuksenkin vittu keräs. mä jotenkin oletin jo, että se antaa sen, kun se tolleen heitti ne vailit, mutta ei vissiin. Ei se aina voi sitä tehdä tietenkään. Ei tietenkään. Pitäisikö me vaihtaa tää peli? Ihan näillä näppäältä vaihtuu tää. Tää on kyllä, tää balansoitti se koko videoajan samana ja että... Eipä siinä. Ja inhottavasti G4 tästä. Mä vähän halvottele vielä. No nyt, ois Wild... No joo. Vittu. Nyt pois. Tuommoisen jälkeen jaksa. Noni, nyt jos et... No mitä vittua? Tahallaan. Mennään näyttää sille, että ei hyvälle näytä. Vai onko sitten? Vai näyttääkö sittenkään? Onko full clear? Hetkinen. Ei se taida Nyt olla. tulee vituusti, kato. Vai onko sittenkin vittu? No sittenkin vittu full clear. Melkein. Voi vitun läski. Se oli lähetty kyllä se. Full clear oli joo ihan vitun lähellä. No niin, toivottaa sitä takuvoitto pyöräytyksiä. Kun pahalta näyttää, kun ei anna. No siitä ensimmäinen. Toivottavasti tästä erittäin hyvä. Toivottavasti nyt tulee hyvä retrickeri tarvitaan ja... No ei siinä. Aika. Voi. No on se, kyllä se on. Hienosti laitettu. Hienosti asennettu. Noin. 4 kerroin. Todella hyvä. Käydään. Vielä Nyt uudelleen tulevat vai? nyt uudestaan. On siinä. on tonttia. Ja onhan se taas. Nyt pitää trolli sekaan. Täänkö takia tää on yksi parhaimmista peleistä. Ois 7 kerroin tää vois nyt. Tää vois... Saataisiko vielä yksi Tosissaan. retrick? No ei oo No mahdollista. nyt ei kyllä saada enää, mutta... Otetaan tää silti. Otetaan tästä. Kiinnittävä voitto. Hetkinen, mitä se menee tehdä? No otetaan sit lisää voitto. Ei ollut takuvoitto, mutta 21 euroa. 22 euroa. Erittäin hyvä, joo. Mitäs helvettiä? Kato heti. Ah. Mitä? Onks tää nyt ihan sekoboltsina? Ei ees tullut, mutta no kiitos. Ja nimenomaan oli Tuuheella pyydetty. Ja Tuuheella oli pyydetty, joo. Tai no ei Tuuheella, mut... Mä käytän Tuuheella. Joo. No. Olipa inhokki. Joku on kans sanonut, että tää on vähän niinku sama kuin toi Trollhunters. Mä kyllä näen se, että tää on käytännön sama. Se voi olla pian. Tässä sanottiin, että jos tulee tuo bonus, niin pitää mennä tuolla keskimmäisellä ukolla, tuolla sinisellä ukolla. Toi Joo. joku julkisvistin tai joku näyttää jotain semmosen. Mitäs se nyt? Jaha. Jaa. Inhottavasti näkyy toi vitun niinku Onu tulee näkyy tosta.
Kyllä tää oli jollekin tosi inhottava ollut vissiin. Jaa, purkkaan. Ja tää mä ymmärrän kyllä hyvin. Tää voi olla tosi inhottava tää peli. Jos ei se oo pelaa. Mutta mehän otetaan pelaa. Niin katsotaan nyt inhottaako meitä vai ei. Joo. Mitä vittua? Tuuhetaan. Eikö tää on klassinen alku, ettei tää annu mitään. Okei. Jännästi menee niinku synkronoidut ruudut tuolta. No joo, ehdottomasti. Huomasitko ton? Se tarvitaan se iso jölli vaan ruutuun. Tässä ei peli tekee noin niin hyvin noin symbolit. Tästähän on tää symbolinen, mitä asuu niinku Rise. Ei, niin. Muun prinsessassa. Sijainti. Tää on ihan vitu inhokkipeli, joo. Tähän ei kannata koskea. Vaikka en tiedä kannattaako. Koskekaa. No älkää koskeko. Missä se vittu iso paskaa? Hei. Nyt tulee sit Wild ja saman tien lähtee pois. Inhottavaa 2. Mutta katsotaan vielä. Missä se nyt viipyy se? Laita se tuet alas vai? Vittu eikä laiteta. Mitä vittua sä teet? Mulla on haju, että asuu. Älä nyt vittuus tästä pelistä, kun tää on ihan inhokki. Eikä oo. Kyllä tää makselee. Vittua. Tää ei vittu mua. Tää vittu. 2 euroa. Noni. Noni. Joko. No, mutta se menee ihan kulmaan vittu. Ihan teiniin vittu. Hei kato. On. No vitun läski aasi. Päästä vittuun. Jäikö toi Wildi tosiaan blokkaamaan tähän? Jäi. Siinä tulee tupla vainomusta. Vittu. No asiat osuu, noin käpälät. Ja pitäis vain... No joo. Mitä vittua? Mä en vittuun tästä pelistä. Tää on nyt todettu. Tää on ihan perseestä. Vai onko sittenkään? Sori. Mä oon pahoillani. No en oo vittu. Dav. Vittu. Ei tätä vittu hyvin se punainen mies. Oikeesti topettu. Hold horses. Hold. Tää on nyt todettu. Tää on nyt vittu todettu. Tää on ihan perseestä. Oi vitu apina saatana. Kyllä se nyt se naukuu. No niin, nyt voi hyvässä kohtaa vittu. No voi vittu mikä lästi. Nyt se tulee vittu. Eikö oikeesti äänet vittuun tästä? Helvettiä. Nyt se naukuu. Käytännössä. Oikeesti, mitä sä teet vittu? Kairaan ton bonaarin tästä nopsaa. Mitäkään bonarilla? Lähde nyt oikeesti pois, mitä sä vittu teet? Ei se hyväkään ollu. Vielä pari. Mä näyttää vittu vammaisen, en mä jaksa. Kyllä se naukuu. Vittu on se nyt pakko osua. No ei nyt oo, lähde vittuun tästä. Mitä sä teet? Mä en oikeesti vittu jaksa, se on ihan vittu tehdä. Ai. Vielä pari. Eikö nyt tulee nolla vittu apina? Se meni tuossa äskeisessä meni kaikki tuuheet. Ja kato heti lämpälle. Nyt voi olla. Voi olla lämpöisenä. Ihan paskaa olla. Voiko sittenkään? Alku. No ihan päin vittua. Vittu. No jaa. Kyllä tääkin nyt näytti kyntensä.
Jaha. Tapahtuuko tässä jotain jännittävää? Ei vittu, se teki temput. Oli High Hope lämpälle. Lämpö meni vituiksi. Ei oo High Hope enää mulla. Joo, kyllä tää... Jotakin tällä nyt kävi tälle pelille. Vai kävikö sittenkään? Kävihän se kun tekee sen raon keskelle. Hetkinen. Hienosti ottaa lämpöä. Jos lähtis vaikka bonukseen asti. Se olisi todella kiva. No niin, laittaa noin tolleen mutkalle. Alku taas. Okei, tää oli hyvä. Tää oli hyvä. Siellä on pora. Kiva pora. Vittu pora perseestä vittu. Oi. Okay. Ei ollut välttämättä. Aha. Oi vittu. Joo. Kattokas se, että kun se jätti sen tahallaan sen yhden tonne vittu ylös. Voi jumalauta. Joo. Ja 4. Jätteesti. Nyt se ehkä lämpös. Tää katsojien lempi inhokkipeli siis. Sehän on. Kato lämmittelykierrokselle taas. Kiitos. Nyt jos päästäis bonukseen asti. Se tosi kiitollinen. Ihan vittu jees. Mutta... Tää oli ihan hyvä itse asiassa. Ihan vittu päin perseessä taas. Ei ollutkaan. Sori. Hetkinen. 2 wildia. No, mä meinasin. Sehän on siinä. Kiitos. Iso kiitos vittu Ei, perseestä. mitä vittua mä oon vammainen, sori. En mä muistanut tota. Mä kyllä chattaa kaikki premiikat. Eikö se ottaa vaan sen yhden? Tuo onpa läski, saatana. No niin joo. Tää on niin, ja ei X-pettiä tarvii laittaa. Joo, heikoille. Heikot tarvii jotain kun paskapettiä. Ja heti. Mitä helvettiä? Joo, elää vittu, tee temppua. Siinä oli Max Winni mun mielestä lähellä. On wildia. Tääkin on niin vitun sekaava paskapeli. Jotta semmonen... No ei sitten. Täällä joku vissiin saattanut poliiseille, kun kirjeet oli ja... Kaikkea tämmöstä, mikä ei ollutkaan hyvää. Ei se hyväkään ollut kyllä toikaan. Älä nyt vammaa vittu sillä vetillä saata. Ei nyt oikeesti, laita vittuun tää. Mitä tää vittu hyvä peli? Ei vittu saa. Tää on niinku aivan turhaa. Me ei vaan keretty vittu nähdä, kun jätiin kokkaa viime kerralla. Oi vittu. Asu nyt. Ei osu. Kato, ei osu. Kato, et sillä. Nyt vittu ihan jättipötköä vaan. Ja katkee. Jättipötkylää. Enemmän elää vittuille. Ei ollut kiitettävä voitto tääkään. Ne 2 euroa täytyykään kiitettävä. Oli kiitettävä ehdottomasti. Millähän toi bonus näyttäis? Erittäin mukavaa. Helvetti. Tää on hyvä. Lähetään vittu kattoo. Ei tää oo. Ei tää voi olla hyvä. Mitäs se nyt tapahtuu? Totta. Kato ku vailtaa. Mitä helvettiä? Nyt se sekas. Teepä lisää vailtaa. No yhden vailteen. Kato kun se on ollut naamalla, niin sitten se tekee naamoista vailteen. Aha. Heti. Hei mä oon kuullut, että Fire My Laser on tällä yksin oikeesti. On kyllä ehdottaa. Onko Bonari? Ei mitään vittua. Seko, olisiko tää? Ei vitun Eikö se teki tolleen vittu?
Vittu mitä paskaa. Tuo oli se Bonari nyt. Nyt me nähtiin se. Tästä voi lähteä. Ihan hajulla voi pelaa loput tähän kyllä. Juuri näin. Ei oo mitään älytöntä kuraa. 20x, pysyykö se 20x siihen bonukseen? Ei oo mitään tekee säätänyt. Sittenhän se voi tulla ihan 5/5. Eikö tulee tohon? Paljon se? No 4 euroa. Toivotaan hyvää bonus tästä. Alieni hyökkäys on tänne niin. No kato siitä heti päälle. Ei vittu. Siitä päälle. Otas koritrikkeri. Ampuu kaikista ohi tahallaan. Wow. Ja tätäkin tää vitun peliä ei kannata pelata. Tää on niinku aivan perseestä. Kuten voitte nähdä, kaikki katsojat. Mitä aasin paskaa? Onks meillä vielä kierros siellä? Boom, vittu. Noniin. Joo, älkää koskeko.